Juan Pablo Montoya, joo, että Montoya sitten listalla, no nee. Onkohan aito Juan Pablo Montoya? Kiitti followista. Ei oo. Motorsport Solutionsin lippis. Kas tää nyt saatana. On aito, jaha. Nyt on kova lähtö tinkellä. Juan Pablo Montoya samalla lähdöllä. Herras siunaa. Saa hypettää. Onkohan Montoya hyväkin rallikrossikuljettaja? Kohtahan sen näkee, kun samaan lähtöön päästään viivalla. On se ainakin nopea, 41. Rattimies, kyllä. Se on pojat nuulta. Sellainen tilanne sitten, että tinkellä on täällä formulamestarin samassa lähdössä. Nyt on raju. God damn. Take a look of this. This is a real Juan Pablo Montoya. Starting with me in iRacing. Rookie rallycross. Ei mitään voittanut. Niin punttaan sen saamari ekaa kurviin sillä on Montoya. Muistatko miten siellä formuloissa oikeesti kävi pari kertaa? Paineet nousee. Turbon paineet ainakin ja meikäläisellä verenpaineet. Oho. Punttasin sieltä nyt heti jonkun pihalle sitten. Ne ei jarru pitänyt, ei saatana yhtään, vaikka makas niitten päällä. No kappas. Yllättäen toi Porto oli tossa törttöröimässä. Got a slow car up there in front of you. He's moving. Very slow on the left. Come on. Left side. Quarter clear. Left side. Päästetään ohitte, kun mä vähän tumpeloitti sen edes. Ajamalla ohitte sitten. Turboboostia pitäisi käyttää vai? Yleisessä yksinäisyydessä saa ajaa. Eka kierros meni vähän veettuilleen ja sit tuli spinnattua tässä kurvissa sen kerran. Siinä se meni. Jaha. We've noticed you're driving all over the damn racetrack.
Eikö sitä all over the damn racetrackia pidäkin ajaa kisoissa? Tässä koittaa painaa jarrua, niin kuin tässä kohti, niin se lopetti sen jarrun painamisen kesken ja nyt kävi näin. Ja täältä ei ollut sitten oikein niin kuin enää mihinkään asia. Sitten olisi aika-ajojen paikka. Nyt oli Atte ja sitten se snadisti nopeampi. Aika-ajat. Make ei tullutkaan sitten tähän hiittiin ollenkaan mukaan. Qualify. 7 kuljettaja lähtö. Green flag. Hirveä räkäliippi sieltä. Perhana meinas mennä siinä syteen ja saveen koko kierros. Paalulle. Ton parempaan en pysty. Ton parempaan en kyllä pysty. Huhhuh. Tulihan se sieltä. Sieltä on yksi vielä tulematta, jos meitä sen 7 tänne nyt tarvitsee. Paalupaikka. Once in a lifetime. Pole position for Tinke. Pole position. Tämä rata on kesytetty, nyt voidaan lopettaa ajamiset ja lyödä hanskat tonne takana näkyvään seinään kiinni. Virkeelläsi. Puolulta. Green, green, green. I'm in lap to go. Oh my. I just don't think that's wise for us to do right now. That's it now done, and that's it. Eikö tota olisi saanut ottaa ekalla kierroksella vai? Ei sitä sitten kai olisi saanut ottaa ekalla kierroksella. No, musta lippu. Nää tänne. Mennään vaan muilta karkuun sitten. Siellä kaatui takana auto. En tiennyt tuota, että ekalla kierroksella ei saa mennä jokeria vetämään.
Jaa. No, ei sille nyt sin voi mitä. Ei kun 12 sekkaa mä saan aikarangaistusta. Post race 12 sekuntia. Joker first lap. Siinähän se on. Nyt pitää vaan... They're front of you now. Keep your eyes open. Mennä niin saatanasti näitä karkuun tosta muilta kuskeilta. Pyrkiä ottaa toi 12 sekuntia. He's in the middle of the track. Keep going. Kakkoseksi on tulossa näillä vauhdeilla. Kiitti, joku pelasti mun. You're probably about 5 laps. Riittiköhä? Taas nähdä.
Huhhuh! Taamari jokerit heti ekolla, en mä nyt sitä tajunnut taaskaan. Kyllä! Pam! Sieltä tuli. E-Racing juuran eka voitto! Huhhuh! Iha! Huhhuh! Kyllä se 12 sekkaa otin penalttia sitten. Silti vaan tuli painettua niin perhanasti menemään.